Nyt ollaan pimeimmässä metsässä Mäntsälässä. Viivi Suominen ja Sabina Särkkä aikovat lähteä metsään. Missit saavat apua rinkan pakkaamisessa. No niin, Sabina ja Viivi. Nyt me pakattaisi rinkka ja me pyritään pakkaamaan se sillä tavalla, että se on mahdollisimman ergonomisesti pakattu ja sitä on mukava kantaa. Kannattaa ne yöasut ja sukat laittaa sinne pohjalle. Ne on sitten helppo ottaa siinä, kun mennään sinne. Näytetään vähän tämän. Ja sitten tiedätte, että missä ne on. Ne on tässä vihreässä pussissa. Ja sitten makuupussi vielä siinä. No niin. Tuleeko se näin pötkölleen? Yes. Seuraavana tässä on sitten tämmöinen ilmatäytteinen makuualusta. Se on suojapussissa tällä tavalla. Sitten niin tämä puhalletaan täyteen ja tämä eristää sitten niin maasta hohkavan kylmyyden. Tässä on tällainen kahden hengen vaellusteltta, kokeilkaapa. Paljon sitä paino? Se on semmoinen 2,2 kiloa. Se on. No niin. Te voitte siitä vetää sen niin kireelle ja survoon vielä. Survoon. Meidän ei tarvitse seuraavan kerran tätä rinkan yläosastoa purkaa kuin vasta sitten illalla. Sitten ne tavarat, mitä tarvitaan päivällä, niin ne on sitten tuolla alaosastossa. Tämä on niin tämän homman juju. Ja painoa pikkusen lisää, että niin täällä on nyt sitten jo sijoitettu tänne toiselle puolelle niin pieni retki kirves, puolen kilon kirves, ja toisella puolella on sitten retki saha. Ensiapupakkaus on varsin tähdellinen. Se on aina oltava mukana. No mitäs tästä nyt meiltä vielä puuttuu? No nyt pääasiassa tästä puuttuu sitten se retkeilyyn tarvittava muona ja keittimet. Tässä on nyt tämmöinen trangia keitin. Täällä on kattiloita ja täällä on paistinpannut ja tämmöiset. Voisi sanoa täyssetti keitinkin välineitä. Ja sitten on vielä eväspussi. Ja eväspussin painohan nyt sitten riippuu tietysti siitä, että kuinka monen vuorokauden vaellus suoritetaan. Nyt me ollaan varmaan sitten valmiita lähtöä. Tämä mun rinkka nyt, mikä äsken pakattiin, niin tämä painaa semmoinen 22 kiloa. Mä jaksan tätä kantaa. Tämä on ihan sopiva. Mä painan semmoisen 80 kiloa. Te olette köykäisempiä, 5-60 kiloa. Niin sulla on semmoinen Sabina 15 kilon rinkka ja Viivillä on vähän kevyempi, joku semmoinen 13 kilon rinkka. Miltä tuntuu, että jaksetaanko päivä yön yli tämmöisillä rinkoilla mennä? Saa nähdä. Eiköhän just. Ylämäet vähän jännittää. Toivottavasti ei tule mitään jyrkkää mäkeä. Niin. No niin, 3 päivää tuohon suuntaan ja sitten lähdetään. No niin. All right. Selvää. No niin. Sinä on oksattuna. Tärkeitä kursseja jokaiselle suomalaiselle. Maanpuolustuskoulutus.